sattuu enemmän kuin Suomessa. Siellä on kuvaus käynnissä. No se vähän aukeaa. Kyllä se aukeaa taas niin. Kyllä se peräpää aukeaa. No se on niin. Tuohon pitäisi kohta joku semmonen vatupassi laittaa, että näkisi milloin se on mitäkin. Nyt on hyvä. Just sen sormen, millä mä... Silmään se on auki. Nyt se on ainakin auki. Ei, Tule nyt!